Jaha. Katsotaan miten meno maistuu. Tästä lähtö. Pienellä hypyllä tänne mutkaa. Kauhees yliyrittäminen. Sitten se menee täältä vähän tänne syvemmälle. Taas mennään ylös. On melko liukkaas kunnossa. Sitten lähdetään tänne vähän alemmas. Otetaan tässä vähän terävämpi kurvaus. Tänne ylös. Ja tästä taas alas. Tää on tämmönen makea S-systeemi. Sitten ylös. Tosta vähän tommosta show-meininkiä. Yleisölle viihdettä. Sitten täältä tulee tämmönen uusi osio ja tosiaan B-luokka ja A-luokka ajaa tästä alas ja sieltä tuleekin meidän C-luokan radioääni. Otetaan siitä päänahkoa. Tästä tulee pieni pumppu. Noin. Ja tänne ylämäki. Vähän kivikkoa. Eikä kannata antaa kaasusta. Vähän jarruu siihen ja vähän liikaakin. Nyt tosta tämmönen vauhdikas. Ylämäen tapainen. Vähän jarrua kohti tuota mäkeä. Se lähtee tästä oikealle. Tämmönen uusi hieno lenkki. Siitä oli vähän pieni vaihdemissi. Näitä sattuu. Tänne alas. Tää on kans uutta ja ihmeellistä tavallaan. Sitten se menee tonne. Nyt lähdetäänkin jo alamäkeä kohti. Sitten nostaan vähän kallioita. Nää on makea kohta. Nyt lähdetään Meluvallin päälle. Ja sen verran kantoon vielä. En uskalla ihan täysillä vetää tänne. Ja tosiaan tosta tonne ylös. Näin ikkäästi. Sitten lähdetään sama reitti kuin tässä kohtaa kuin viime vuonna. Tossa on aika pahat kivet. Sitten tänne mennään. Otetaan vähän vauhtia pois. Tossa ei tarvii ottaa vauhtia pois. Sitten tulee tämmönen pieni jarru. Tai voi se kai kaasullakin mennä. Siihen tuli Sitten se tulee tänne. Siinä kävi vähän. Miten kävi, ihan makea kohta tääkin. Tää ajetaan vähän liukasta saviuraa pitkin. Sitten on tämmönen sprinttirata.
pätkä ja ollaan täällä crossiradan nurkilla. Täällä on makeat katselupaikat varmasti. Nopeeta. Ainakin ne, jotka osaa. Tästä periaatteessa voisi mennä noinkin. Niin oli vähän pieni takakorkeen poikainen. Ei haittaa. Tää on sama kuin vanhaa kuin viime vuonnakin. Tästä tulee tämmönen jarru. Jarrun jälkeen vähän kaasutella. Sitten mennään tähän Rossiradalle. Rossirata on ihan sama kuin viime vuonnakin. En aja nyt ihan täysillä sitä, niin ei käy kuinkaan. Sitten tätä Rossiradan loppu on tämmöstä pikkasen liukasta. Siinä tultiin vähän ylikin. Sitten lähdetään takaisin tonne tielle. Ja tää tie tosiaan ei oo vielä merkattu, mutta siinä tehdään taas semmonen pieni shikaani ja toinenkin. Ja se on niinku oikeinkin nopeeta ja letkeetä. Sitten lähdetään tänne uudelle alueelle tästä nurkolta. Ihan makea pomputtelua. Täällä on vähän vielä vettäkin. Ei pahasti. Sitten mennään tonne meidän niitylle, joka tulee tähän. Tähän tulee makea pyöritys. Meillä ei vielä meluluvan takia ole sitä käytössä, niin tähän tulee leikkaus. Sitten tosiaan tästä jatkuu niityn jälkeen. Mennään kohti kisakeskusta. Noin todennäköisesti kuivataan tai ainakin ojitetaan jotenkin. Saadaan ne vähän kuivemmaksi. Täältä lähdetään tonne Vasuriin. Sisältä ulko. Tosta noin puitten vierestä. Nyt täältä tänne Kalliolle. Tää onkin hyvä katselupaikka. Tänne pomputetaan tänne päälle.
tosta alas. Sitten on tämmönen älä sammuta pyörää. Sen kun saa käyntiin, niin tänne oles. Tuore kivikko. Noin ikkästi. Tullaan tänne vanhalle polulle. Takas. Näin, pompotellaan tänne. Vuosta. Vähän meinas lähtee. Onneksi vaan vähän. Tosta noin. Tarkkaa ajettu vaan ja sit ollaankin jo maalissa.